Niin kuin tuossa jo reflektio kerralla mainitti, niin merkkijonoista kannattaa hahmottaa se, että ne on taulukollinen merkki, eli CAR-tietoja. Se muuten käyttäytyy periaatteessa ihan niin kuin taulukko, tai sitä voidaan käyttää niin kuin taulukkona, mutta sitten siellä on nuo pari pikkasen ouompaa kohtaa, eli sinne tarvitaan aina tuo geno 0 merkkijonon lopetusmerkki. Ja sitten, koska se on taulukko, niin esimerkiksi Scanfissa sitä ei tarvita sitten sitä osoiteoperaattoria siihen muuttujan eteen, vaan se taulukon nimi tai merkkijonon nimi on siinä sitten itsessään jo suoraan tuo osoitemuisti. Katsotaan tässä pikkuinen demonstraatio sitten, että mikä meillä on tämmöinen merkkijonojen perustoiminnallisuus, vähän tulostelua, lukemista, muutamia kirjastofunktioita ja sille. Ja se, mistä lähdetään, niin varmaan helpointa, että otetaan include tässä ensiksi, ja se, mitä tarvitaan, niin on string.h-kirjasto. Lähdetäänpä tekemään sitten yksi merkkijon, eli se on CAR-tyyppinen. Annetaan sille muuttujan nimeksi m-jono, ja koska se on taulukko, niin annetaan siihen nuo taulukkosulut. Tuo voitaisiin antaa se, niin kuinka pitkä tämä on, vaikka 40 merkkiä. Mutta mä käytän tässä tuommoista alustuslistaa vähän nopeammin, helpommin saan tähän merkkijonon. Ja annan tähän vaan on merkki toiselle puolelle merkkijonon tai jonon merkkejä, miten tämän haluaa ajatella. Tekstin pätkä. Terve ohjelmoja ja sinne vähän huutomerkkiä ja pilkkoa ja vähän muuta tämmöistä niin kuin erikoisempaa merkkiä mukaan, että ei kävisi ihan niin tylsäksi tämä. No sitten, koska me päätettiin kovasti, että tämä on taulukko, niin otetaan tänne taulukon käsittelyssä tuttuja muuttuja, niin kuin i on 0 ja pituus vaikka, olisiko se 10. Ja kokeillaan tässä ensiksi, että mitä tapahtuu, jos me kohdellaan tätä niin kuin taulukkona ja tulostetaan se tavallaan lokero lokerolta. Ja tietenkin taulukoiden kanssa, niin forihan se on se meidän perustyökalu. Ja nytten katsotaan tuota, että int on pienempi kuin pituus. Noin. Ja tehdään tänne vaan yhden merkin tulostus tänne silmukkaan, että printf. Ja nytten mä en pistä siihen erillistä rivinvaihtoa jokkaista ennen, koska me osataan ehkä merkkijonot helpommin lukea näin kuin, että ne olisi yksi merkki niin kuin rivillään. Pistetään ensiksi näin %c ja sitten tuolta m-jono i. Ja ihan vaan, että tämä niin kuin vähän hahmottaa, että tämä ei ole pelkkä tavallinen tulostus, niin pistetään sinne jokaisen merkin jälkeen yksi tyhjä välilyönti. Ja lopuksi sitten tulostetaan se rivinvaihto. Otetaanpa ihan vaan näin, mitä tämä tekee. Kääntyy. Ja menee ja tulostaa tästä näin. Mikäs tämän niin kuin takana nyt on? Terve ohje. No, nyt kun me kohdellaan tätä taulukkona, niin tämä taulukko kiertää vaan 10 merkkiä, eli 1, 2, 3, 4, 5, 6, välilyönti 7, 8, 9, 10. Eli meidän nyt niin kuin tulostus sinänsä toimii, mutta tuo mitta, mihin asti me tulostetaan, pitäisi nyt vaihtaa. Pituus, jos se onkin vaikka 100, ja muuten sama homma. Otetaan ihan kopypastena, niin ei mene niin hankalaksi. Ja mitäs tässä nyt tapahtuu? No okei, se tulostaa sieltä, että terve ohje, nyt ensiksi sen 10 mittasena, ja sitten kun lisätään mittaa 100, terve ohjelmoija tulostuu, mutta
mutta sitten alkaa tulleen kaiken näköistä taukkaa. Eli tässä on niin sanottu taulukon ylivuoto. Siinä kohtaa, kun meidän merkkijono loppuu, niin me ei kiinnitetä siihen mitään huomiota ja pusketaan vaan tulostamaan eteenpäin merkkejä. Ja sitten siellä on jotakin, mitä siellä muistissa nyt sitten sattuu olemaankaan. No, tämähän ei normaali tapauksessa meille pelitä ollenkaan, vaan pitäisi jotenkin tietää, että mihin asti sen niin kuin oikeasti pitäisi tulosta, että se tulostaa kokonaan tuon halutun merkkijonon eikä yhtään enempää. Niin me saadaan se nytten kirjastofunktiolla tehtyä. Eli pituus on strlen, string length, ja sitten annetaan sinne se merkkijono, josta ollaan kiinnostuneet, että mikä sen mitta on. Ja nytten voidaan sitten tehdä tämä vastaava tulostus ja katsoa, että mitä siinä nytten tapahtuu. No niin, siellä on nytten nuo kaksi edellistä yritystä ja nytten tämä viimeisin terveohjelmoija tulostus. Ja nytten kun sen mitta on katsottu tuolla strlen-funktiolla, niin se tietää, että okei, siellä on tuon verran merkkejä ja sitten tulostetaan siihen asti ja eikä yhtään pidemmälle, niin ei tule tuota taulukon ylivuotoa ja tulosteta muistista jotakin, mitä ei saataisi. No, tässä nyt on sitten, ehkä huomaatte, että tässä toistuu niin kuin koko ajan samanlaista koodinpätkää, niin tehdään ihan harjoituksen ja harrastuksen vuoksi tässä tuo omaksi funktiokseen. Ja yleensähän nämä on void-tyyppisiä, jotka vaan tulostaa jotakin. Eli tulosta m-jono. Tehdään oma printfin-korvik. Ja tämä ottaa parametrikseen nyt tuon merkkijonon. Huomatkaa, että tässä annetaan vain tyhjät taulukkosulkeet taas. Ja sitten tuo pituus, kuinka pitkä se merkkijono on. Tehdään esittely. Noin. Ja otetaan tuosta tuo koodi, jota halutaan käyttää. Pistetään se tänne funktioon ja paikataan nyt, mitä meillä ei ole. Meillä ei ole muuttista iitä. Ja pituus on, m-jono on noin. Sitten vaan tuolla return. Nythän nämä voitaisiin tehdä sitten aina vaikka näin, että tulosta m-jono, sinne m-jono ja pituus. Mä nyt käytän sekä mainissa että tuossa funktiossa samoja muuttujen nimiä, mutta sehän ei ole mitenkään. Aiheutan nämä tästä ihan vaan sen takia, että näette, että tämä siistii vaan tuota mining-koodia. Iitä ei käytetä mainissa, okay, se ei haittaa, mutta toiminnallisuus pysyy nyt justiinsa samanlaisena kuin äskenkin. No, me voitaisiin tehdä sille, että me vaihdetaan tuolta nuo erikoismerkit toiseksi. Me voitaisiin tietenkin tehdä tämä suoraan taulukko-osoituksella, mutta meidän pitäisi ensin tietää, että mitä merkkiä me lähdetään muuttamaan. Niin me tarvitaan jonkun näköinen funktio tai rutiini, jolla me saadaan esimerkiksi haettavan merkin, oli se sitten vaikka R-kirjain, niin, tai välilyönti, niin täältä tieto, että kuinka monennessa taulukon indeksipaikassa se sijaitsee. Ja tehdään sille oma muuttujansa int haettavan indeksi ja sanotaan, että haettavan indeksi on joku funktio, sanotaan vaikka, että hae merkki jonosta ja sille parametriksi mikä merkki, annetaan se char-tyyppisenä, sanotaan vaikka, että haetaan tuon pilkun indeksiä m-jonosta, joka on pituusmerkkiä pitkä. Okei, no nyt meidän pitää tehdä tuommoinen haemerkki jonosta funktio.
nyt tuohon väliin. Nähdään täällä, että se palauttaa jonkun tiedon. Haettava indeksi, se on int-tyyppiä, joten tämä funktio on oltava kans int-tyyppinen. Hae merkki jonosta. Ja char on ensimmäinen parametri. Otetaan on merkki tai mki nyt. Sitten siellä on char m-jono ja int-pitu. Noin. Taas indeksiä pyöritellään i:llä. Ja jos muistatte sieltä taulukkopuolelta, niin me tehtiin siellä niitä hakufunktioita tulostussilmukkaan pohjautuen. Ja sama idea tässäkin, että i on nolla, i on pienempi kuin pituus ja i plus plus. Ja sen jälkeen vaan katsotaan, että jos merkki on sama kuin se merkkijonossa oleva merkki sillä kohdalla, kun i osoittaa, niin sanotaan vain, että break. Ja lopuksi return i. Se, mitä nyt tässä tapahtuu, niin on vaan, että haetaan silmukalla iin arvo sopivaksi, että siinä kohdassa, missä on ensimmäinen haettavan merkin ilmentymä tuossa m-jonossa, niin tämä for-silmukka jää siihen kohtaan, koska silloin tehdään breikkiä, hypätään ulos ja pistetään se tuonne iihin. Tässä voisi tietenkin tehdä jonkun väliaikaisen muuttujen, mutta pikkasen yksinkertaisempi ja nopeampi tehdä näin. Muistetaan vielä antaa se tuonne esittelyksi. Noin. Ja sitten jatketaan tällä mainissa, että pistetään tuohon m-jonoon paikkaan haettavan indeksi, uusi merkki, joka on vaikkapa tyhjä. Ja nyt ihan vaan sen vuoksi, että saadaan tästä jotakin mielenkiintoista tulostusta, niin tehdään tuonne se, että sen sijaan, että katsotaan pilkku, niin haetaan huutomerkki ja vaihdetaan se kysymysmerkiksi. Eli muutetaan kaksi merkkiä tuosta merkkijonosta ja sitten otetaan ja tulostetaan koko merkkijono uudestaan. Ja nyt te huomaatte, että se alunperäinen merkkijono oli terve pilkku ohjelmo ja huutomerkki, ja nyt oli tämmöinen tervehdys. Ja nyt tämä tässä onkin vähän tämmöinen, että hei, onko kaikki kunnossa? Kysymys. No joo. Sitten voitaisiin katsoa muutamia kirjastofunktioita, mitä on merkkijonojen käsittelyssä yleensä käytössä. Pistetään tähän, että ja se, mistä aloitetaan, niin on input output. Eli miten luetaan, miten kirjoitetaan merkkijonoja. Jos katsotaan, niin normaali, miten me tehtäisiin merkkijonojen tulostus, niin varmaan olisi näin, että tehdään printf. Ja nytten, koska se on merkkijono, niin se on placeholderina on prosentti s. Ja sitten sinne tulee, mikä merkkijono siihen halutaan tulostettavan. No, miten sitä katsotaanpa nyt näin. Eli normaali tulostus näyttäisi nytten vähän niin kuin tuolta, että siellä ei ole niitä ylimääräisiä välilyöntejä välissä. Tehdään nytten sille, että otetaan ihan vaan pois näitä turhia tai niin kuin juttuja, mitkä tässä ollaan jo käyty tekemässä, niin siistitään vähän tuota outputtia. Noin. Perustulostuskäsky. No sitten printfin kaveri, mikä ollaan totuttu, niin on monesti scanf. Tulostetaan ensiksi tuo kehote. Anna merkki jono. Ja sitten scanfilla, ihan niin kuin tuossa muutenkin, niin printfin kohdalla prosentti s on tuo formaattimerkki, mutta nyt tosiaan niin kuin muista tietotyypeistä poiketen, niin kuin me luetaan prosentti s:llä,
niin meillä ei tule sitä et-merkkiä tuohon muuttujan nimen eteen, mitä halutaan se lukea. Ja sitten me voitaisiin tehdä tietenkin myös sille, että tehdään tuo ja tulostetaan heti perään taas uudestaan. Noin. Siellä on tuo alkuperäinen terveohjelmoja ja annetaan sitten uusi merkki, no, moikka koodari. Se tulostaa moikka. Nytten siis mitä tapahtuu on, että scanfi lukee ensimmäiseen välilyöntiin asti tai ensimmäisen tyhjään merkki. Loput jää puskuri. No, sehän ei ole nyt yhtään sellainen, mitä me tykätään. Ja jos me nyt katsotaan vaikka sieltä tuolla meidän omalla tulostusfunktiolla tulosta M-jono ja pituus, niin tässä katsotaan, saadaanko vähän erilaista toimintaa. Eli tuossa on nyt se, mitä tulostuu perusprintfillä ja sitten sen jälkeen lähtee tuo, mikä me sanotaan, että hei, tulosta M-jonolla. Huomaatte, että tässä on edelleen nuo välilyönnit tuolla merkkien välissä. Ja se tulostaa, että moikka, mikä on sitten tosiaan se, mikä se scanfi luki tuohon M-jonoon. Mutta sitten, koska meillä oli se aikaisempi tieto siellä, ja se on nyt sattunut käyttää muistissa samaa paikkaa, niin se tulostaa, että moikka ohjelmoija, tuolta terveohjelmoijasta tuo ohjelmoija lopun. No, tätähän ei saisi tietenkään päästä tapahtumaan, ja se mitä me haluttaisiin, niin on, että tämä lukee kokonaan tuon syötteen, mikä me ollaan annettu, eli välilyönnit ja kaikki. No, okei. Okay. Tämä on tietenkin sille, että me voitaisiin tehdä tämä myös näin, että tulostetaan ei M-jono pituus, vaan annetaan tässä se STR-len tuolle M-jonolle. Eli tarkistetaan tässä ennen kuin lähdetään tulostamaan, että ei, mikä se M-jonon pituus nyt oikeasti onkaan. Ei käytetä sitä, mikä siellä on ennen vanhaa ollut. Eli nyt sieltä ei tulostu ainakaan ylimääräistä tällä jälkimmäisellä tavalla. Toinen tapa, millä me voidaan lukea merkkijonoja, on fgets. Tehdään toinen muuttuja, rm-jono 2. Ja annetaan sille vaikka 100 paikkaa nytten tilaa. Asetetaan pituus muuttujaan arvo 25. Me tarvitaan tuota lukemista varten ja pidetään vaan huoli, että se mitä luetaan on pienempi kuin mitä sinne merkkijonoon mahtuu. Anna merkkijono kehote. Otetaanpa täältä nämä. Oijes, nämä äskeiset vielä toistaiseksi. Ja nytten sen sijaan, että kysytään scanfilla, niin sanotaankin, että fgets. Ja mihin muuttujaan se tulos luetaan. Eli nyt käytetään tuota M-jono 2. Sitten katsotaan, että kuinka paljon sieltä luetaan. Se on tuon pituusverran. Ja sitten mistä luetaan. Tämä voisi olla joku vuo tai tiedostoja STD-inistä nyt, eli luetaan näppäimistöltä. Printataan, tämä sieltä tuli luettua, prosentti S ja M-jono 2, noin. Ei välitetä noista unused variable-valituksista. Anna merkki jono. Hei, testaaja. Ja nyt se lukee ihan kiltisti myös tuon välilyönnin tuolta syötteestä. Mutta se, mitä tämä ei nytten tee, niin on lukea tuota yhtään pitemmästi. Tervehdys molemmille sekä testaajalle että koodarille. Pitäisi olla yli 25 merkkiä. Ja kuten huomataan, niin nytten kyse ei ole siitä, että se tulostaisi vaan niin kuin 25 merkkiä, vaan se ei ole lukenutkaan tuota pitemmälle. No,
Jos tehdään sitten vielä lisää kepposia tuolle, niin käytetään tuota haettavan indeksiä uudestaan ja siihen hae merkki jonosta. Ja mistä merkistä ollaan kiinnostuneita, niin ollaan kiinnostuneita siitä merkkijonon lopetusmerkistä, mikä sen indeksipaikka on. Amino kakkosesta ja miten pitkä se on, niin vaikka se 25. Ja sitten tulosta M-jono ja annetaan se tulostukseen se sama merkkijono kakkonen, mutta mihin asti tulostetaan, niin on tuo haettavan indeksi ja pistetään siihen 10 ekstra. Katsotaan, mitä tapahtuu. Sitten tämä hei testaa ja pitäisi mahtua siihen. Ja nyt siellä tuleekin hei testaa ihan hyvin, mutta sitten hypätäänkin seuraavalle riville ja tulostetaan sitä muistisisältöä taas. Ei hyvä. No, mitä tuossa nyt tapahtuu, niin on tuo, että siellä se lopetusmerkki, sille merkkijonolle tulee vasta sen jälkeen, kun ollaan luettu F-ketsillä myös se enterin painallus siihen M-jono kakkoseen. Ja se meidän pitäisi nytten poistaa. Eli tehdään tämmöinen käppyrä, että if M-jono kakkosen viimeisessä paikassa, eli katsotaan str-lenillä se M-jono kakkosen siitä vähennetään yksi, jos siellä on geno n, niin asetetaan siihen tuo rivin lopetus, tai merkkien on lopetusmerkki. M-jono 2, eli siis muuten ihan sama tuo, mikä niin kuin paikka siinä on, mutta nyt vaan sijoitus ja geno on 0. Ja sen jälkeen tehdään tuo sama, pikkasen yli menevä tulostus. Testaan ja noin. Ja nyt te huomaatte, että se missä tuo ensimmäinen tulostus menee kahdelle riville, niin tämä jälkimmäinen tulostus menee vain yhdelle riville, koska me ollaan sieltä se rivin vaihtomerkki, mikä ollaan luettu syötteen yhteydessä, saadaan poistettua. No ja normaalistihan tosiaan niin kuin tietoisesti ylimenevät tulostukset on hyvin, hyvin huono homma. Ei osoitella muistia semmoisiin paikkoihin, mihin ei olla menossa. Siinä oli syöttöä ja tulostusta. Katsotaanpa sitten vertailua ja käytetään noita M-jonoa ja M-jono kakkosta. Meillä on nyt ne molemmat täällä yllällä vähän erityyppisesti määritelty, mutta pitäisi onnistua tässä vaan, että printataan Anna ensimmäinen merkkijono ja tehdään vaskaanfilla nyt tuo lukeminen, koska me halutaan vain kaksi yksinkertaista merkkijonoa tähän. Ja toinen merkkijono M-jono kakkoseen. Muuttuja tarvitaan. Nyt pistän tuonne ylös tämänkin muuttujan. Tämä ovat kaikki samassa paikassa. Int onko sama? Alustetaan se nollaksi. Ja sen jälkeen me voidaan lukea siihen kirjastofunktion strcmp-tulos. Ja strcmp, eli string compare, ottaa kaksi merkkijonoa parametreikseen ja palauttaa sieltä joko nollan, jos ne on samat, tai joko miinus- tai plusluvun riippuen kummin päin ne on ei samat. Ja print. Onko ensimmäinen merkkijono ja toinen merkkijono samat? Ja sitten vielä prosentti.
tämä prosentti D nyt. Eli kaksi merkkijonoa ja se kokonaislukutieto, mikä tuolta palautuu tuolta STRC-mpästä, eli M-jono, M-jono 2 ja sitten onko sama. Ja annetaan tähän vaikka, että testi ja teksti. Melkein samannäköisiä, mutta ei ihan. Onko testi ja teksti samat? 1. Tarkoittaa, että nytten jompikumpi on tullut ennen toista, eli ne ei ole samat. Pikkasen poistas noita aikaisempia tuosta. Päästään suoraan tähän. Testi ja testi. Nyt ne pitäisi olla samat, eli silloin tulee 0. Ja vielä jos kokeillaan, niin teksti ja testi, niin sieltä tulee sitten, jos ne on näin päin, niin -1. Eli tuommoisella voidaan kuin STRC-mpellä vertailla merkkijonoja suoraan. Sitten meillä on myös funktioita, kuten tuosta strcat, eli katenointi, joka pistää M-jono 2, niin tämä liittäisi niin kuin ne merkkijonot toisiinsa. Printf ja M-jono ja yhdistettynä on. Ja otetaanpa noita siis tuolta pois, ei meidän tarvitse niitä toistaa tuossa. Ja mä nyt tulostan vaan tuo M-jonon tuohon. Tämän pitäisi riittää. Kun meillä tässä tämä ensimmäinen M-jono tehdään tällä tavalla, että annetaan se tässä alussa tavallaan niin kuin vakiona, niin silloin tätä M-jonoa ei oikein voi kovin helposti muuttaa ainakaan semmoiseksi, jonka mitta on enemmän kuin tämä alkuperäinen. Mutta nyt kun nämä aiemmat vaiheet on tässä niin kuin ollut jo kommenttina, niin me voidaan ottaa tämä alku täältä pois ja antaa tälle vaikka mitaksi 200. Ja sitten vaan tulostaa täällä, että print M-jono tai merkkijonot yhdistettynä prosentti S ja M-jono. Katsotaanpa nytten, niin anna eka merkkijono testi, toinen merkkijono teksti. Ne on samat ja merkkinä yhdistettynä testiteksti. Ja nyt, kuten huomataan, niin tämä strcat toimii niin, että se kopioi tämän jälkimmäisen parametrin, tämän ensimmäisen parametrin perään, niin siksi meidän ei tarvitse täällä ottaa sitä mihinkään talteen muuttujaan, ja voidaan tulostaa vaan se yhdistetty merkkijono nyt tuosta ensimmäisestä M-jono-muuttujasta. Mutta se myös tarkoittaa sitä, että täällä nytten tuo M-jono muuttuja sisältö on muuttunut. Että se kannattaa huomioida, jos käyttää strcattia. Tämmöinen.